lähdetään sinne nähtiin. Ja ammutaan jostain nyt sinne. Läpi vaan! Etene, etene, liikettä, liikettä! Yks pois! Etene, etene, tässä tuossa on... Liikkuu, liikkuu! Etene! Kuka? Kantamaa. No on tässäkin, mutta on sen. Menkää, menkää! Liikkuu! Edetkää! Pääsisiköhän pallon kautta? Ui vittu! Kontakkeja missä? Lautaseinän takana yksi. Sari avaa, nopeasti. Tuo paistaa linssejä, mä en näe sen mitään. Mä käy sisään vaan. Seinät ei omat seinällä. Sisäpihan seinällä. Onko? On. Mennä vaan. Etene, etene. Etene! Etene!
paljon olevina. Okei. No niin, pistooli. Nyt mennään. Sisäpiha läpi vaan. Etupihan pääsee jo. Ai. Etu- ja sisäpihan molemmat sisään. Kaikki varmistaa ikkunansa. Ikku. Pitäkää siinä hyvällä kaikki. Ikku. Mitä on vaikka niin äkkiä? Kyllä mun sormista tuntoo. Laita paskaa. Kyllä se osu hei. Ei tästä nyt pidä puuhan mennäkään mennä täältä sanomaan. Vittu. Se riittää, että sanoo puukko ja osuu. Vittu, ei saa. Tarvitsis noin sisällä näyttää. Noin lähellä. Riittää, että sanoo laukaus. No toi sata lähtenä, joo. Mutta... Vittu. Tää on mun venestä toki. Mä toi nappi. Joo. Se on jossain tästä. Joo.
Mä en vaan laittaa kaksi peikipaa. Näin yleensä on. Vittu. Mä jatkan ainakin peliä. Pikku, no ei mua ammu. Ammu toi! Ei, tää on omia! Nyt vähän tarallatta. Ota se loppu! Oja tulee! Sisään sisään! Liikkuu liikkuu! Etenee. Tänne tuolle kuitenkin. Tuolle tulee omia jo. Asuma! It's over 9000! Moottorivene vai moottorin saha vai vittu lentokone? Tossa mennään. Mitä helvettiä? Luota tärkinkö! Älkää ampuko. Miksei? Vesa, tuot ylhäät tarkinkaa tänne. Joo. Kene oli sitä ilmatorjuntaa? Noniin. Jo kidimme. Toi menee YouTube. Hyvä. Mun huuto saa kunniaa. Tai et oo eka. Näyttö kertoo. Et oo eka. Menekää! Mikä se ei ole takana?
Mä en tuntenut mitä. O, hei, ootko ihan varma, että sulla? Joo. Otetaan molemmat. Sä oot ottanut, niin sä oot nyt ainakin lähtenyt. Joo. Joo, no, aika varmasti tässä kohtaa. Joo. Päästä tulkoon. Ei kyllä ole päivää tämmöset. Joo, ei. Etenkin päivän vikapelin. Ootko ihan varma, että sun syötti? Osu! Ikkuna! Okei. En mä tiedä, siis en... Siis tää on Maruin 12 vuotta vanha... No ehkä se selittää. Se saattaa selittää sitä tuntemattomuutta.